niin kaverit, laita kännykät kassiin. Nyt mennään. Kohta loppuu lukukausi. Kiire painaa päälle ja ahdistaa. Opehuoneen ilmaiset kahvit ja ilarimaukkaat muffinsittaa. Vähän vituttaa koko homma, mutta ei se enää voi pilata tunnelmaa. Kohta mennään jees. Kohta me unohtaa kalapuikot ja ovikoodit ees. Viimeiset välkät mennään persokin laulaen. Saatte jälkää kaikki 100 tuntia läksykerhoa tarvittaessaan. Heippa kaverit, heippa ja bye bye. So long. Heippa kaverit, heippa ja bye bye.